Hei! Tammikuussa 2020 tulee uusi Metoputkisto kirja ja ohjelma, jonka nimi on Virittäydy energiseksi. Siinä käsittelen kolmea asiaa. Yksi sitä, että miten liike parantaa, eli voidaan heittää lääkekaappi pois ja käyttää ehkä liikettä välillä sen tilalle. Kaksi, käytetään sitä, miten meidän vuodenajat vaikuttaa meihin suomalaisiin ja meidän hyvinvointiin. Ja kolmosena voimaosuus, jossa todella opetellaan virittäytymään niihin asioihin, mitä kulloinenkin päivä tai toiminta vaatii. On siellä paljon muutakin, joten luepa taas kirjani ja kiitos teille lukijoille, kun olette niitä niin monia jo lukeneet. Moi moi!